Strixin otteluennakossa Arttu Ruuska. Koplan ulkopeli tuntuu toimivan nyt todella hyvin ja millä se on saatu tämänhetkiselle tasolle? No kyllä se on lähtenyt ihan talvesta lähtien. Ollaan mietitty sitä, että niin miten pystytään olla mahdollisimman tehokkaita ja saadaan semmoinen toimiva järjestelmä tuonne ulkopeliin. Ja nyt se on viime peleissä pallot tarttunut räpylään ja ollaan oltu oikeissa paikoissa, niin siitähän se lähtee. Milläs tavalla sitten sisäpeli löytyy ratkaisut? No siihen me on saatu pikkusen jo näitä niin sanottuja lukkoja auki, että vaikka nyt edellisessä pelissä ei se saatukaan miestä kotiin, mutta toisella jaksolla, mutta niin ollaan pystytty tekemään paljon tilanteita ja vapaat on pikkuhiljaa tippu ja miehet on hyvässä juoksussa, niin kyllä usko, että siinä saadaan jauhettua riittävästi juoksuja pelistä toiseen. Perjantaina 22.7. on sitten vastassa Pattijoki. Millainen vastus tämä Pattijoki on? Tulee laittamaan todella ahtaalle meidät, että niin totta kai lähdetään ennakkosuosikkina kyseiseen matsiin, mutta heillä on hyvää ulkopeliä ja löytyy tulikuumat lyöjäjokerit, niin pitää olla koko ajan hereillä ja meidän pitää pysyä koko ajan peliytimessä alusta ihan siihen viimeiseen vihellykseen asti. Miten sitten omaa peliä arvioisit tällä kaudella? Ollut kyllä tuommoista nousijohteista tekemistä itsellä, että alukaudesta oli enempi vaihtajan hommissa ja nyt sitten ollut tuossa eteniä kautta, ollut pikkusen myös kotituspuoltakin ja on kyllä tyytyväinen omaan suorittamiseen tällä hetkellä. Hyvä, kiitoksia. Kiitos.